Tervetuloa Itämeren äärelle ja tänne Kulkruunan saarelle. Minulla on täällä seuranani Saara Kankaanrinta, PSAK:n perustajajäsen ja hallituksen puheenjohtaja. Ja täällä onkin käynnistetty Elävä Itämeri-hanke. Kertoisitko Saara siitä? Elävä Itämeri-hankkeessa me suojellaan Itämeren pinnanalaista biodiversiteettiä eli elonkirjoa. Kulkruunan saari on pilotti, jossa tehdään sitten suojelupolku mahdolliseksi myös muille. Elävä Itämeri, ilmastonmuutos ja biodiversiteetti liittyy kaikki toisiinsa ja luonnon monimuotoisuus on sellainen asia, joka alkaa tästä ihan meidän jalkojen alta. Se ratkaistaan meidän omilla teoilla. Itse havahduin tähän Itämeren monimuotoisuuteen, kun keskustelimme Itämeri-projektin ja PSAK:n yhteistyöstä. Ja tuolloin puhuttiin paljon luonnon monimuotoisuudesta, mutta kukaan ei puhunut Itämeren monimuotoisuudesta. Ja siinä erityisesti viehetti sitä, että meidän rakkaassa Itämeressä on niin paljon kauneutta, jota täytyy vaalia ja suojella. Et mennään positiivisuuden kautta. Ålandsbankenin Itämeri-projekti on rahoittanut Itämeri-työtä jo vuosia. Ja BSAG-säätiökin saa tähän työhön tukea. Sulla on mennyt silmien ohi kymmeniä ja kymmeniä Itämeri-hankkeita ja ideoita ja innovaatioita. Onko sulla jotain omia suosikkeja siellä? No, Itämeri-projektihan perustettiin, että halutaan lisätä tietoisuutta ja rahoittaa hyviä hankkeita. Ja toisaalta me mietittiin, että voiko pankki olla yksi sellainen, joka voi pelastaa Itämeren ja haastaa samalla muita yrityksiä mukaan suojelutyöhön. Ja tosiaan monia projekteja on rahoitettu ja tämä on tietenkin tämä Itämeren monimuotoisuus lähellä sydäntä, mutta muita, mitkä on Solar Foods, joka on sellainen innovaatiohanke. Mutta sitten toisaalta ihan tämmöiset niin kuin yhdessä tekemiset, että me oltiin käynnistämässä Pidä saaristo siistiä ja Siisti Beachia. Se on ollut ihana nähdä, mihin se on kasvanut. Nyt tämä Itämeri tässä meidän ympärillä on ihan ihanan puhtaan näköinen, mutta monesti se on kesällä ihan vihreätä ja on monenlaisia haasteita. Ja miten sinä saat sitä positiivisuutta ja toivoa, kun välillä tilanne on tosi hankala? Kyllä se lähtee tästä, mitä me nyt nähdään just ympärillä, eli Itämeren kauneudesta. Että Itämeri on niin valtavan iso ilo. Se motivaatio tulee aika itsestään siinä. Ja sitten esimerkiksi Itämeren suojelualueen perustamisessa, niin se motivaatio tulee siitä, että voi olla varma, että tekee oikein. Että se on talletus tulevaisuudelle ja tuleville sukupolville. Ja se kasvaa vielä korkoa. Mitä sanoisit sitten, jos joku haluaa miettiä, että mitä voisin itse tehdä Itämeren hyväksi? No, aika paljon voi tehdä. Voi ruokavaliolla vaikuttaa, syö kasvispainotteisesti, syö lähellä tuotettua. Jos kalastaa vastuullisesti, retkeilee, kerää roskat pois, opettaa lapsille Itämeren kauneutta. Ja tietysti yksi semmoinen ympäristötyön helpoin teko on, että osta vähemmän ja kuluta vähemmän. Sitten voi auttaa auttajia, eli voi tukea vaikka PSAG-säätiötä ja jos sattuu olemaan hyviä ideoita, niin eikö siihen ole rahoitusta tulossa? Kyllä, eli Itämeri-projektin hakuaika on taas elokuussa ja silloin meillä on haussa jopa 500 000 euroa hyville innovaatioille, ideoille, isoille tai pienille ratkaisuille Itämeren hyväksi. Niin sinne vaan tervetuloa kaikki hyvät ideat mukaan. Kerrotko Saara vähän tästä Kulkruunan saaresta ja tästä ihanasta miljööstä? Kulkruuna on hyvin nostalginen satama tässä Saaristomerellä, oikein Saaristomeren helmi. Saanut nimensä siitä, että kuningatar Blanka aikoinaan piti tätä maailman kauneimpana paikkana ja heitti kultaisen kruununsa tuohon Kulkruunan selälle. Ja siitä tämä nimi tulee. Ja tämä luontoarvoiltaan upea saari ja ympäristö. Ja nyt tämä perustettava suojelualue on Saaristomeren suurin yksittäinen suojelualue. Eli sellainen kauneus saadaan nyt sitten talletettua tulevaisuudelle.